en oikeasti ymmärrä, miten me pystyisimme saamaan kaikki nämä minun reissun tavarat mahtumaan tämmöiseen yhteen pieneen laukkuun. Voitteko kuvitella? Selkeästi saavuttu Helsinkiin, kun täällä tuulee niin paljon. Me ollaan täällä asemalla Edin kaverin ja Emilien kanssa. Se varmaan tiedät, minne me ollaan tässä kahville. Juu. Se sanoi, että se Charlotte. Charlotte. Onko se hyvä paikka? Minä en tee. Mä en ole ennen käynyt siellä. Tää on kuulemma koiraystävä. Hyvä. Kunnon lihaatiski. Se on nyt kunnolla eläintä siellä tississä. Tällainen oikein vanha taikana. No joo. Täällä on purkeissa noita karkkeja. Tämä on paha, kun täällä on niin paljon valinnanvaraa, että sitten no niin. Ruveta täältä valkkaa. Se on niin hyvä. Tuo mango pasio voi kuulostaa ihan sika hyvää. Minä koskaan maistaa. Ja Fantan omena. Se on tosi hyvää omena mehuudessa siilihappoa. Mitä se on? Eipä. Me tuli Joensuusta, niin miettelin, että me tuon tupaarileivän. Eikö se ole aina perinne? Voi tulla useammin. Onko Eetu sanonut terveisiä? Terveisiä, joo, totta kai. Kenelle me lähdetään tämän terkkuin? Kaikille sun katsojille siellä. Katso, mitenköhän ne nyt miettii musta, kun mä tälleen näin. Oon ryhtynyt näin villiksi, mulla on tällaista lasikirjaa. Milloinkin on tämmöistä lasit? Ei oo päässä. Laitat päähän, niin mä en näytä niin urpolta. Noniin, sit me voidaan pausea yhdessä. Pysyhän ne siellä. No, ei huorosti. Jää vailleen. Sopii hyvin sun. Joo. Otetaanko nää sudet, eikö mitään on tiikereitä? Joo, no aika pieniä. Okei, haluatko tuon isomman vai pienemmän? Minusta tuntuu kyllä, että mä aina haluan just tämmöisen. Joo, musta sekin tuntuu, että tää on mun spirit animal. Siihen kuumaa vettä. Tää on oikein tämmönen tutoria. Niin joo. Kuinka teet tatuoinnin? Homemade. Stick and pull. Koskeeksi? Joo, kyllä tää tuntuu aika inhottavalta, mutta kyllä tää on vörtti. Näin niinku asteikolla... Näin niinku asteikolla 1-5. Kuinka paljon tää koskee, kun me en oo koskaan ottanut? Kyllä tää on 4.5. 4.5 pakko sanoa. Ai. Paljon pahempi kuin edellisen. Nyt semmonen shotti näkyy molemmat. Ai te laitit tolleen vähän niinku eripäin. Ja kun mä laitin saman päin kuin toi pääkallo. Me tuli just lainausmerkeissä kotiin, eli hotelliin, kello jotain 2:30 tai jotain vastaavaa. Minusta on vähän hämmentävää, että helsinkiläiset on tähän aikaan lähdössä jo kotiin ja itse on tottunut siihen, että jos käydään jossain kapakassa, niin sitten ollaan siellä johonkin 3:30 asti ja sitten siitä vielä jatkoille. Niin tämä on niin erilainen kulttuuri itselle, että minä olen hämmentynyt tästä suoraan sanottuna. Mistä pakko myöntää, että väsyttää ehkä jo. Minä olen herännyt tänne joskus 2:00 aikaan tai jossain siinä main, niin on vähän semmoinen nuupahtanut ämmäolo tällä hetkellä. Vähän niin kuin joulukuusi, jos silleen vähän alkastelulla, mutta aika kiitettävästi jaksoin. Olen siinä mielessä tosi ylpeä itsestäni, etteikö työkin ole vähän.